maksin saippua täällä hotellissa. Ja tää on tosi hieno tää vessa ja tää huone. Nyt mennään. Nyt me tultiin tällaiseen tosi hienoon kahvilaan ja otettiin täällä jäätelöt. Kiitos. Tää on vähän pieni tää pallo, mutta tää on todella hyvää. Myydäänkö virolaisessa kaupassa tätä jätskipätskiä? Onks hyvää? On. Mä otin tällaisen sitruunajäätelön. On hyvän makusta. Mä sanoisin, että tää paikka on joku 3/5. 5/5. 5/5. 5/5. Oldeansa! So cute! Tää tunnelma täällä on aika kiva. Niin tunnelma on aika kiva nyt, kun me ollaan saatu tilattua ruuassa. Hei! Sun mielipide tästä ravintolasta? 5/5. Okei. 5/5. Ei vittu, mennä. The next morning. Ootteko se kuullut? Ei.